No terve! Katsotaanpa tuossa siis on pakettihommelia mulla tässä näin. Tämähän tuli jo silloin, kun mulla oli sillä se rantasaunalla sen, siis se, mikä se oli, kaminan testoaminen ja Koivunmäen Martin kukkapaketti tuli, niin tämä paketti tuli siinä samalla, mutta minä unohdin tämän postiin, kun se oli niin kuin kahtena eri lähetyksenä ja tietysti minä katsoin siitä vaan sen alimmaisen koodin ja sen näytin, että paketti on tullut ja toinen jäi siihen. Vaan nyt vähän se kerittää katsoa tämä ensimmäinen. Niin Marttihan kävi mulle näyttämässä sitä puisten kukkien sorvoamista tuossa keväällä. Näitä sorvattiin silloin tässä maitohuoneessa näitä kukkia ja siitähän sitä on nyt ruvennut vähän tätä puutyöinnostusta tulemaan. Tuossa on tuommoinen minun tekemä kukkapuska, kun työpaikan sorvilla pääsin sitä sorvailua kokeilemaan omin avuin. Niin ne on vähän tämmöisiä harjoituskappaleita, että tuossakin on taltta haakanut tuohon sitten loppuhuipennuksena ja tuolla lailla. Semmoinen ruukkukasvi tästä on tulossa. Sopivata tuommoista kelo-oksoa sattu löytymään. Koatunneesta männystä, niin siinä oli kuoret tipahtanut ja nyt se rupesi kukkimaan sitten. Joo, niin se Martti on koittanut minua yllyttää näihin puutyöharrasteisiin ja se on laittanut paljon semmosia niksiä ja vinkkiä puhelimen WhatsAppilla ja nyt tuli tämmönen niin herkkupaketti. Nyt on sempattu kyllä jo niin paljon, että huhhuh. Siinä on tuota Kouvolan lakritsia. Pussukallinen. Kylläpä tuntuu mukavan pehmosilta jytkyiltä nuo. Ja näyttää siltä, että tässä joutuu jollekin eräjorman retkellekin lähtemään, kun on tätä ruokapuoltakin pikkusen tielle. Viljapossua, kalakallen tekemätä. Semmosta. Ja sukulaati hommiksi meni sitten. Verrero Rotsereita. Oliko nämä niitä Mozartin kuulia? Vaikka ei sitä Mozartin novammoa tuossa purkissa ole. Savustettuja kilohailia. Niitä on tullut monelta kahtojalta nyt. Ja nyt tuli tämmöistä laatua, että on savustettua ja öljyssä. Banga. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja onhan teillä keittopurkkikin vielä. Nyt jäi käsi kiinni lootoon. Mitäs tämä on? Happy soup. Lempeän pehmeitä pataattikurpitsakeitto. Se on kasvisvaihtoehto, josta voi tyyning-konstilla tehdä viljapossu. Versio vielä kaiken lisäksi. Sittenhän täällä oli vielä laatikon pohjalla muutama tölökki toopinkia. Oli tuota limukoita, 4 tölökkiä. Ne minä jo janoissani riipasin silloin, kun sain tuon paketin postista haettua, niin naamariini. Paljon vaan Martille kiitoksia. Nyt tuli hyvät eväät vihdoinkin tähän Vilimille asti. Ja niistä nikseistä ja vinkkeistä kanssa niitä ei haittoa, jos tullut lisääkin. Tuossa se on sen verran nyt tuottanut tulosta se minun yllyttäminen, että minä torista löysin tässä ihan lähellä puusorvin tuommoisen pienen mukavan mallin. Ja se on nyt niin tuore tappas, että siinä on ensimmäiset purut tuossa lattialla. Pikkusen on metallilastuakin tiellä sen takia, kun minä tällä tein metallisorvaushomman. Minäpäs näytän siitä nyt muutaman pätkän. No nyt on kynän sorvaus karaa tehdä kötöstettynä. No MK2-kartio löytyi vanhasta metalliporasta ja tuo itse puikko löytyi ketjuharavakoneen piikistä. Ja sitten tämä laakeroitu vastapulikka niin on tämä sorvi alkuperäinen, josta minä porasin läpi reijän vain. Tämähän nyt ei maksa tämä kuin sen
reilu 20 uusi kanni. Mä ajattelin, että minä tuosta porata surauton reijän läpi. Ja luultavasti minä löydän näitä tuolta rompepäiviltä vielä aika paljon halvemmalla sitten ajan mittaan, kun kahtelilla opi vain. Ei se kyllä olisi ollut se halvin kynän sorvaus karakkaa, kun oliko halvimmillaan vähän reilu 20 €. Ja no tietysti tämä läpimenevä malli, niin tämä oli sitä kalleimmasta päästä, että näitä oli suomalaisilla nettikaappijalla, niin se oli 100 € pintaan tämä tämmöinen setti, että tuo puikko mennöi tuosta karan läpi, tai tämän laakeripukin läpi. Nyt pitäisi vaan ne väliholokit tähän sorvailla vielä. Näitä väliholokkiahan niitä piti sitten ihan metallisorvilla sorvata, että se ei onnistunut sillä puusorvilla, että ihan kaikki kuitenkaan. Otetaanpas katkenneista harjanvarreista pari pätkeä, jotta on tarttunut tuohon kiinni, vaan ei se haittaa, kun se sorvataan. Siinähän ne on palikat. Minä kävin tuossa metallisorvissa tuikkoomassa reijät näihin, kun oli tuo sama poranterä, millä nuokki tuli kairattua, niin siinä istukassa paikallaan. Minä en tiedä, että onko tämä näissä oikeissa tehasmalleissa tuommoinen kartiomainen tuo pie. Minä nyt tein siitä semmoisen sillä verukkeella, että jos se kynän putki on, mikä tuohon tulloon niin kuin normaalisti tuohon puupalikan keskelle, niin semmoinen väliä tuohon minun karapuikkoon, niin sitten tämä kartio ehkä saattaa tehdä semmoisen tempun, että se keskittää sen. Tuosta nyt kireelle. Kuinkahan kireelle se pitää veivata? Ei katse tarvitse hirmu tiukalla olla. Noin. No mehän nätisti huristaa pyöriässä. Kyllä sillä vain näyttää tuommoisen ohuen suikulan suovan tehtyä vanhasta kakkaharjasta. Heti jäi mustat sormenjäljet. Ei mitenkään vakuuttava pinnanlaatu tullut tuolla pelkällä taltalla. En tiedä, voisiko se pitää sitten hiekkapaperilla vielä hangata, mutta eipähän tämä nyt ole, kunhan vain kokkeili, että mitä tapahtuu. Niin se ei tullut tuossa kynäpuikon tekovideon klipeissä esille, että tuo MK2-kartio on porattu tässä puusorvissa. Tämä, mikäs onko tämä kärkipylykkä vai vastapylykkä, niin siihenhän käypi tavallinen poraistukka tuohon. Siellä on kanssa MK2-kartio, niin siihen vain keskiöterällä ensin reikä tuohon päähän ja sitten sujautin siitä poranterän läpi. Ja sama tänne. Tämä on tämä, mikäs tämä on, laakeroitu pyörivä kärki tässä, niin se piti purkkoa. Minä otin tässä tämän kopan poikki ja sillä on laakeri ja se laakerin väjiin, niin sitten kun oli se pelkkä MK2-kara siinä ja se laakeripesä, niin sen niissä sai porattua sitten siihen reijän tuolle puikolle. Muutenhan ne on metallisorvissa pyöritelty nämä osat sitten, että on tuo kartion keskitys ei oikein, se oli helpoin kuin sen tökkii, kun tuossa on valmis kartio tässä puusorvissa siihen. Joo, kylläpä meni selittämiseksi. Jepulis, semmonen sorvihomma se tuli. Hyvillä varusteilla on talttoja, tulimukka ja tämmösiä
mittalaitteita ja tuo nelileukalaikka on kanssa. Tässä on vain se hankala puoli, kun nämä on kaikki kammettava ja keskitettävä erikseen nämä leuat tässä. Ja minä joudun ehkä harrastamaan sitä välineurheilua vielä ja hommaamaan se itsestään keskittävän pakaan tähän vielä. Tai en ennekään hirmu kalliita näitä olevan. Alle 100 suopi helpostikin ja sopivan. Isot kiitokset vain sorvikauppiallekin. Mukava oli käydä siellekin paikassa. Semmonen peli. On kyllä tosi vähän käytettynä. Tosi vähän käytetty sorvi siinä. Mä asettaanpas muita suklaapalleroisia, jos mä vain sua auki tuon. Se on pakko nyt panna. Aurinkoiseksi meni keli, kun näkyy metäreona kuultavan tuolla tuommoisena aurinkopaisteisen näköisenä. Nythän tässä on, niin on pari päivää satanut vettä ihan melkein niin kuin putkeen. Vettä on tullut niin kuin aisaa. No vettä on pestynä jo. Tässä alkaa olla viimeiset hetket kässästellä mulla tiellä navetassa ihan näin kaikessa raassa, kun huomenna tullaa asukkaat tähän. Meillä pitäisi pikkusen noita parsmattoja niittailla tässä illankäymässä kiinni. 3 uutta mattoa laitettiin tuossa päivällä ja tai vähän käytettyjä uusia mattoja tässä navetassa, mutta semmosia vähän käytettyjä. No, huomenna niitä on lehmiä mullakin tiellä. Pitää ruveta järjestelemään tiellä tämä maitohuoneen tilat vähän parempaan kuosiin, että jos sillä käypi siementäjiä ja muuta tuolla lehmänhoitohommissa, niin saavat kumppareita huuhella tuossa sitten. Se saattaa olla, että työ joudutte tässä talven mittaan kahtomaan kynän sorvausvideoita sitten. Ja kukan sorvoamisvideoita täältä. En tiedä, käypikö sinne sillä lailla niin kuin mulla aina käypi, että kun jonkun vehkeen ostaa, niin sittenhän sitä ei osso käyttää siinä vaiheessa, kun sen saapi ommiin kätöisiin. Se yleensä siinä vaiheessa, kun suunnitellaan jotta, niin näyttää ja kaikki tuntuu hienolta ja helpolta, mutta sitten kun on väkouti eessä, niin ja pitäisi tehdä sillä jotta, niin sillä siinä vaan sillä lailla on monesti kääpi, että mitenkäs nyt. Taitaa tulla aika komea iltarusko, kun nuilla emottaa tuo aurinko. Melkoinen suhina kuuluu, kun lentävät noin läheltä nuo kureet. Siellä se Nils Gustafsson varmaan ratsastaa. Vai miten se oli? Onpas sillä oranssia nyt tuolla järvellä. Orantsevyytä. Katsotaanpas oikein zoomilla, niin se näyttää vielä hurjemmalle. Joten se tuo kaksinkertainen suurennus niin korostaa tuota väriä vielä oikein älyttömästi.